hyvät näyttelyvieraat ja näyttelyasettajat. Tässä aivan tuokin kuluttua näyttelyyhdistyksen ja näyttelyseurakunnan puheenjohtaja Markku Lappalainen avaa Maxpo 2013 messu. Eli olkaapa kuulolla. Hyvää huomenta kaikille ja tervetuloa niin messuvieraat kuin näytteille asettajat, Maxpo-työryhmä, kaikki mukana olleet. Tällä viikolla on käytetty paljon tunteja ja tehty hienon näköinen Maxpo. Pari vuotta sitten, kun oltiin samalla paikalla, kävijöitä oli 14 000 kolmen päivän aikana. Nyt kun keli näyttää näin hyvältä, niin me tietysti toivomme, että päästään uusiin ennätyslukemiin. Maxpon osalta tämä näyttely on nyt kaiken kaikkiaan suurin koskaan. Ensimmäinen Maxpo saamani tiedon mukaan pidettiin vuonna 1972. Eli perinteitä on kymmenien vuosien takaa. Järjestyksessään tämä Maxpo on 15. Ja mielestäni nykypäivän tilanteeseen, jos tälle pienelle juhlamaxpolle miettii jotain viestiä, niin sanotaanko, että niin Suomi kuin tämä alakin tarvitsee positiivista fiilistä, niin yritetään kaikki osaltamme tuoda sitä positiivisuutta tähän mukaan ja tehdään kaikkemme, jotta Maxpo onnistuu tänä vuonna. Olen täysin varma, että Maxpo tulee onnistumaan. Täällä on rutinoitunut porukka, täällä on hienosti näytteille asettajia enemmän kuin tosiaan koskaan aikaisemmin. Konemerkkejä, lisälaitetoimittajia. Eli tässä on kaikki mahdollisuudet tehdä historiaa jälleen kerran. Eli vielä rakennuskonealan näyttelyyhdistyksen puolesta. Tervetuloa kaikille ja julistan Maxpon avatuksi. Kiitoksia Markku Lappalainen ja nyt jatketaan sitten Markun kanssa vähän itse asiaakin tästä itse koko alasta. Ei tarvitse tietenkään arvutella mistä koko tämäkin ala puhuu eli taloudesta ja kannattavuudesta ja työllisyydestä. Miltä ala kaiken kaikkiaan nyt näyttää? Joo, kyllä viime vuosina tietysti on ollut kovasti haasteita tällä alalla niin kuin yleensäkin. Tämä vuosi on, alku näytti vähän hankalalta, mutta mun mielestä paljon muutosta on tässä kevään aikana, kesän aikana tapahtunut. Ja vaikka tietysti tälle vuodelle on hyvin monella valmistajalla osunut tämmöisiä haastavia mallimuutoksia, pakokaasu, melumääräykset on tiukentunut, moottoriteknologia tuo uutta haastetta tähän mukaan, niin kuitenkin ollaan, jos ei vielä kasvussa, niin ainakin ehkä viime vuoden tasoa kappalemääräisessä myynnissä ja se on jo ihan hyvä saavutus. Millaista roolia uutuudet näyttävät tällaisissa murroksessa? Kyllähän tämmöisenä vuonna tietysti niin moottoriteknologia uudistuu, niin hyvin moni valmistaja tuo muitakin uutuuksia. Ja kyllä tietysti tekniikan täytyy mennä eteenpäin koko ajan, koska ne vaatimukset, mitä urakoinnissa on, ne kasvaa koko ajan. Laitekannan pitää seurata sitä, jotta pystytään työt tekemään tehokkaasti. Ja kyllä täällä on lukuisa määrä uutuuksia. Autoalalta tiedämme sen, että Suomessa on Euroopan tai Länsi-Euroopan vanhimmat henkilöautot. Mikä on koneiden tilanne? Uusiutuuko konekanta riittävän nopeasti? No nyt tietysti jos otetaan vähän pidempää perspektiiviä esimerkiksi 10 vuoden ajalta, niin nyt viimeiset vuodet uusien myynti on ollut huomattavasti alhaisemmalla tasolla, eli ehkä tällä hetkellä ei uusiudu sillä tavalla, mutta kyllä ne huippuvuodet tietysti toi paljon koneita Suomeen ja kyllähän kalusto on kohtuullisessa kunnossa. Totta kai löytyy uuden kaluston käyttäjää ja niitä, jotka sitten pärjää ikääntyneemmälläkin. Ja se on tietysti sitten jälkimarkkinoinnille mahdollisuus kaikilla merkeillä. No homma. Näin varmasti kaikki voimme yhtyä tähän näyttelytoimikunnan puheenjohtaja Markku Lappalaisen näkemykseen tästä ja toivotaan kaikille hyviä messupäiviä.